No, käy hakemassa, käy. Mene hakemaan, mene. No. Hai. Mira, käy hakemassa, käy. No. Käy hakemassa. Missä keppi? No. Missä keppi? Mene. No. Mene hakemaan, on se siellä. Mene hakemaan. No. Mene. Mira, hai keppi, hai. Siitä lähtee. Siitä niin. Hyvä. Mene. Sinne niin, hyvä. Siellä se on. Älä kastele. No niin. Onko mielessä hyvä? Onko mielessä hyvä?